Rashomon. Niin, mulla on taas koneelle. Tänään pelataan tällaista peliä kuin Clash Royale. Joten tässä on mun Battle Decki, minipekka on sit toi, mikä on taas. Mä en tiedä miksi on käytössä skeletoneja, maksaa yhden eliksiirin. Juu, mut mentäisikö vaan ekaan tappeluun? Pyskyttää. Oota, et eliksiirit on niinku täynnä. Ja ne on maksimi. Eli tää on Clash Royale. Valkyria sinne. Mistä nyt skeletonit? Vaikka ne on tosi nuubeja. Lagas vähän. Kuolen nyt sinä prinsisiltä. No, Baby Dragon. Kiitos siitä. Kiitos Baby Dragonille tosi paljon, siis oikeasti. Witchi pistetään tolle vähän niinku huonoa. No. Sitten siihen Valkyrie Skeletons. Onks tässä... Sitten tonne Baby Dragon. Juu, me hävitän tää. Mä oon tosiaankin Arena kakkosessa. Joo, toi tekee ihan hirmuasti nää damakee toi Prince. No, eka battle hävitty. Troppejakin menetin. Tosi ärsyttävää tämä, et häviää. Sinä jotenkin typeri skeleton. Skeletons. Witch. Valkyrie. Minipekka. Baby Dragon. Musketeer. Giant ja Fireball. Mutta tämän minä haluan. What? No. Mikä ongelma? Mä haluaisin Princen. Mut ei riitä siihen gemit. Joo. Juu. Eli... paljonkohan mä oon kuvaillu. Olen kuvannut 3 minuuttia, mutta mennään sitten seuraavaan tappeluun, kun ei tässä muutakaan tekemistä oikein oo. Tätä pelaajaa avata arkkuja, mut kun ei oo arkkuja yhtään. Mä teen tänään videon, jos mä avaan free chestin ja toisen free chestin. Ja toivotaan taas maksiin. On. Ei näin. No niin. Se meni yllättävän hyvin sinne. Yllättävän hyvin kyllä. Sinne vaan minipekka. Minipekka, ei.
Witchi menet suojaamaan sitä. Witchi hoitaa nuo ja noin. Pistän nyt tuo skeleton tänne. No skeleton on hyvä, kun maksaa yksi eliksiiri. Kannattaa ottaa skeleton. En nyt ole ihan varma siitä. Nyt vedetään turpaan meidän. Ihan kunnolla. Joo. Ei Baby Dragon nyt tee se. Eli nyt tonne. Ton tyyppejä. Siitä, Mini Pekka. Juu, me voidaan tehdä tää. Kyllä, kyllä. Niin me tehdään tää. Ja niin tehdään tää. Kyllä. Me voitettiin. Saatiin 29 droppia takaisin. Nyt mulla on 478. Mä aloitin tän tosiaan alusta vähän aikaa sitten. Kun mä olin paljon... Sitten mä sain vähän rahaa. Mama. Haluan, että ne reguestaa. Tosiaan mäkin itse reguestaan, kun toi on mennyt tää aika. Not enää games. Paljonkohan mulla on gemejä? En tiedä. Mut... Mä tain tehdä tästä sarjasta sellaisen, että siihen tulee kaksi tappelua joka päivässä. Ja sitten mä oon chestin availu jaksoja. Mut se olisi moro. Me nähdään seuraavassa jaksossa.